Muusikot äänessä on osa Muusikkojen liiton 100-vuotisjuhlaohjelmaa. Radio Helsingissä Astrid Svania Poverina levyltä 12 vuoden takaa. Kappale nimeltään Second Chance. Tervetuloa Radio Helsinkiin. Kiitos. Niin, monesko mahdollisuus sulla nyt on, jos sä lauloit tuosta noin toisesta mahiksesta? Niin, no just riippuu siitä, että mistä aletaan laskea. Että huomasin just kun kuuntelin näitä vanhoja levyjä, että se on ollut ennenkin mielessä, että tarvitaan monta mahdollisuutta elämässä. Niin, sitten kun miettii niitä asioita, mitkä niin kuin sä saat mahdollisuuden, mutta sitten sä vasta jälkeenpäin tajuat, että sulla oli mahdollisuus. Mutta sitten kun sä joudut selkä seinään vasten, että sulle ilmoitetaan jotain semmoista, mikä on tavallaan vääjäämätöntä, niin sitten, mitä sitten miettii? Oliko tuossa mitään semmoisia oivalluksia, mitä sä ajattelisit nytkin? No joo, kun mä kuuntelin tota biisiä, niin mä ihmettelin ensinnäkin, että miten 23-vuotiaana tai sitäkin nuorempana kotoon on kirjoittanut. Niin että onpa mä ollut tavallaan niin kuin samanlainen kuin nytkin. Ja sitten toisaalta, että nyt mä niin kuin samastuin tuohon biisin sanomaan silleen eri tavalla, että mä koin sen jopa niin kuin ehkä voimakkaammin, että mä tajusin, mistä siinä lauletaan. Näin löytyy merkityksiä sanoille. Tuossa äsken mä soitin sitä Liviä, mikä on Lykkeli ja nämä Peter Björn ja John ja Mikke Snow. Ja heillä oli edellinen biisi, oli nimeltään I Wanna Live, I Wanna Love. Ja nyt sitten It Hurts to Live and It Hurts to Love oli niin kuin seuraava. Kummalle puolelle sä menisit nyt niin kuin tavallaan, jos sä tekisit biisin? Että voisi niin kuin, että I wanna live, I wanna love, vai että it hurts to live, it hurts to love? No molemmat. Onneksi niistä ei tarvii valita. Että jos saa elää, niin silloin se on ihan varmaa, että se on tuskaista, mutta se on silti niin hienoa. Hyvä. Mennään jonnekin sinne kauas. Mikä oli ensimmäinen instrumenttisi ja kuka se valitsi? Mä sain 6-vuotiaana pianon ja se on mulla edelleen kotona. Ja sen valitsi mulle mun isovanhemmat. Multa kysyttiin, että alatko soittaa pianoa, jos sulle ostetaan piano. Sä et ollut semmoinen tavallinen, että minut pakotettiin ja sitten pimputin ja sitten loppujen lopuksi huomasin, että pidänkin siitä. Niin, no tavallaan se tuli ulkopuolelta se idea, mutta mä olin siihen niin kuin hirveän... Mulle se oli suuri juttu, että mut nähtiin niin arvokkaana, että mä voisin saada niin ison soittimen ensinnäkin. Se oli hirmu hienoa. Eikä jotain pientä viulua. Niin, tai nokkahuilua. Niin. No eiköhän tuo nokkahuilu nyt, sinä unohdat sen kuitenkin ja menet sitten, kun tulet murrosikään ja alat kattelemaan poikia tai niin. Muut vastaavat niin. Semmoista. Joo, se oli viesti, että mut otettiin niin kuin vakavissaan ja mä lähdin sitten kyllä soittotunneille. Ei musta tullut mitään siis niin kuin pianon soiton suurta harrastajaa kuin vasta myöhemmin, mutta siitä se alkoi. No minkälainen musiikkioppilas sä olit koulussa? Niin musiikin tunneilla. No kuorossa mä olin ainakin huono, koska mä en kestänyt sitä, että laulettiin huonosti. Ja muistaakseni myös mä aika nopeasti luokassa niin kun sain semmoisen roolin, että opettaja pyysi mua aloittaa biisit. Ja että mä ilmeisesti annoin palautetta, että joku ei mennyt niin hyvin. Mutta en mä sit muista muuten, kun että mä oon siellä hoilannut mukana ja... Ja sitten kun mä oon kuitenkin opiskellut koko ajan niin kuin musiikkiopistossa ja näin siinä samalla, niin se on varmaan vaikuttanut siihen, että mun odotukset ei ole ollut kauhean korkeat siellä koulun musatunneilla, vaan se niin kuin intohimo musaan on sitten jo toteutunut muualla. Mitkä oli sitten vahvuutesi koulussa? Noin niin kuin aineista. Niin, tai että mikä muu kiinnosti kuin musiikki? Kirjallisuus? No joo, kirjoittaminen ehdottomasti. Mä tykkäsin silloin, kun saa kirjoittaa niin kuin vapaasti aineita mistä vaan. Ja kielioppi ei ollut niin kuin mun vahvuuksia. Ja englannin kieli oli sitten semmoinen, kun se alkoi, mutta se alkoi mulla vasta tosi myöhään yläasteella. Se oli mun ihan lempparikielet. Mä olin Steiner-koulussa, niin mulla oli paljon myös kaikkea käden aineita ja taideaineita. Mä tykkäsin kaikesta semmoisesta, kun sait tehdä jotain luovaa. Olitko hyvä eurytmiassa? Kyllä mä varmaan olin ihan hyvä. Joo, kyllä mä siitäkin tykkäsin. Mitä sä luulet, että se koulu sulle antoi? Semmoista, mikä
kun aina sanotaan, että ei opiskella täällä vain koulua varten, vaan elämää varten. Hmm. No niin, kyllä se varmaan antoi semmoisen, ehkä mulla oli jotain niin kuin omaakin, mutta myös se koulu rohkaisi semmoiseen kokonaisvaltaisiin ajatteluihin, että vaikka joku historian oppiminen, niin mä opin sitä semmoisina kokonaisuuksina, enkä niin kuin jotain päivämääriä pikkutilpehööriä, vaan mä hahmotin niin kuin semmoisia isoja, vaikka että arkkitehtuuria ja historiaa ja taidetta ja sitten politiikkaa niin kuin samaan aikaan. Mitkä se olisi sellaisia asioita, joissa olet erityisen hyvä, mutta kukaan ei tiedä? Mikä on salaisuutesi? Apua. No, ehkä kirjoittaminen on vielä semmoinen, joka ei ole sille vielä niin julkista tietoa, että paitsi niin kuin biisin sanottajana. Mm. Että se on mun tosi intohimo ja olen siinä ihan hyväkin. Ja opiskelet yliopistossa? Vieläkin. Joo, tai mä oon siellä töissä, mä teen siellä väitöskirjaa. Mistä väitöskirja tulee, tai mitä se tulee käsittelemään? Se käsittelee yhdysvaltalaisia blogiäitejä ja niiden blogien lukemista ja sitä niin kuin kirjoittamisen ja lukijuuden vuorovaikutusta. Kuulostaa henkilökohtaisesti hyvin kaukaiselta maailmalta. Voitko kertoa, mikä siinä on niin mielenkiintoista, että sitä kannattaa tutkia? No, sen kautta on mahdollista tutkia äitiyttä ja sitä, miten niin kuin äitiyttä käsitellään, minkälainen rooli sillä on tällä hetkellä niin kuin yhteiskunnallisesti ja kulttuurisesti. Ja myöskin esimerkiksi kuluttamista, mutta myös sitä, miten niin kuin itse tai minä rakentuu netissä ja sitä, mitä niin kuin tapahtuu subjektiudelle tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa. Kuinka sitten tutkija voi sitten olla subjektiivinen tai objektiivinen asioista? Eli mitkä on sellaisia asioita, mitä sä oot huomannut, että sä oot sieltä jotenkin oppinut ja joutunut punnitsemaan ja sitten tajuamaan, että tämä on nyt ehkä liian henkilökohtainen asia, että mä voisin sanoa tähän objektiivisesti jotain tutkijana? No, se on yksi iso kysymys, mitä mä niin kuin tutkin ja just opiskelen siinä samalla kun teen. Eli just tämä feministisenä tutkijana, niin yksi iso asia, mitä me voidaan tuoda, on objektiivisuuden kritiikki. Että objektiivisuus on aika lailla mahdotonta. Että on tärkeää just paikantaa sitä omaa positiota, joka mulla esimerkiksi siihen mun tutkimusaineistoon on tosi moninainen, että mä oon lukenut niitä blogeja myös kun mä oon ollut raskaana ja pienen lapsen äiti ja mulla on erilaisia tulokulmia siihen aineistoon. Ja mä just käytän sitä niin kuin myös osana sitä mun tutkimusta, tutkin sitä. Tämä on kyllä mielenkiintoinen. Onko sitä varten sinulla ollut paljon apua siitä, että on niin kuin periaatteessa feministisiä, siis feminismi on jo pitkään tutkittu ja rakennettu niin kuin ajatusmaailma tai selitys maailmalle, niin kuinka paljon sä huomaat, että sä käsittelet sen kautta sitä ja rajoittaako se mahdollisesti juuri sitä, että ajaa, mä en voikaan nyt ajatella tästä asiasta näin. Onko tämä nyt minun mututuntumaa vai onko tämä juuri sitä parjattua, mitä feminismi pelkää, että minä olen jotenkin naisena väärällä asialla? Jos mä niinku ymmärrän tuon kysymyksen oikein, niin mä niinku koko ajan jo taiteilen semmoisen teoriatiedon ja sitten just sen kokemuksellisuuden ristiriitaisuuksia ja sitten myös niiden representaatioiden ristiriitaisuuksia, mitä siellä netissä niinku löytyy ja miten ne suhteutuu niinku vaikka äitiyden kokemuksiin, jotka sitten täällä niinku kadulla tulee vastaan. Mm. Ja se on just sitä tutkimista se, että kun kaikki ei ole niin, niin yksioikoista, eikä sitten just niitä feministisiäkin teoreettisia suuntauksia on tosi paljon, plus että ei tietenkään tutkijana niin kuin ole vaan jossain yhdessä linjassa, vaan niin kuin ottaa tosi monista eri tutkimussuunnista ja tutkimusalueilta tietoa, niin joo, se on ihan jatkuvaa semmoista reflektointia, että mikä tulee nyt mistäkin ja onko joku liian mutu meiningillä. Ja. Voiko feminismistä puhua ilman, että on opiskellut sitä? Totta kai. Joo, ja niin kuin jatkuvasti siitä puhutaankin enemmän. Mm. Ihan kaikki puhuu siitä. Niin, kaikilla on siitä joku käsitys.
mä voin sanoa, että mulla ei ole mitään käsitystä siitä. Mä oon yrittänyt miettiä, mutta mulla ei ole mitään käsitystä siitä, koska sä selvennit juuri sen asian, että siinä on niin monta erilaista näkökantaa, että minulla ei ole omaa näkökantaa. Olen siis vapaa kuin taivaan lintunen ajattelemaan asiaa aina uudelleen ja uudelleen. Sekin on vain harhaa, se sinun vapautesi. No, sovitaan näin, Astrid Svan. Ja Astrid, mitä seuraavaksi otetaan? Me lähdettiin poverin alla kehiin ja seuraava plätty laitetaan. No mennäänkö vielä kauemmas 2000-luvun alkuun? Oi. Two Townsari ja Stupido Records ja kyllä. Roba ja Three Ball. Numero 5 on tämä biisi, jonka mä haluaisin täältä soittaa. Kerro tästä yhtyeestä. Eli tämä Three Ball on bändi, johon mut pyydettiin, kun mä olin 19 vuotta. Ja olin tutustunut ihmisiin, muutamiin ihmisiin täällä niin kuin Helsingin musaskenessä. Ja pääsin sitten bändiin. Miten ihmisiin tutustuttiin tuolloin? Kävitkö kovasti niin keikoilla? Joo, siis semifinaali. Mä muistelin just, että semifinaalissa esimerkiksi käytiin ihan jatkuvasti. Että siellä oli aina jotain niin kuin kiinnostavaa. Oliko muita? Jotain semmoisia, mitkä on jo kadonnut. Niin. Tulee vaan tavasti ja mieleen. Joku semmoinen kuin Fat Mamas oli ja sitten oli toi Factory tuolla pitkän sillan lähellä. Ja olihan niitä, ne oli ihan eri paikkoja jo kuin mitä nykyään on. Olemme muistelleet Factoria lämmöllä viime aikoina. Se oli aikamoinen meistä. Aikamoinen loukku, oikein rokkiloukku. Kyllä, siinä oli oikeasti vähän meininkiä. Mutta biisin nimi on siis Blue. Onko sulla nyt vitonen tulossa? Hyvä, että sä huomasit. Sulla on terävä näkö. Mä olin jo soittamassa nelosta. Mutta siis Blue biisin nimi, Astrid Svan, Radio Helsingissä vieraana. Ja tältä se kuulostaa Three Ball-yhtye. Radio Helsingissä olemme kuorineet Astrid Svanista Country Astridin. Joo, taustani on tällainen. Kaikki aina hehkuttaa Fleetwood Mackiä. Mä tiedän sen orkesterin kahtena erilaisena orkesterina. Se ensimmäinen oli se Peter Greenin johtama blues-orkesteri, mutta sitten siitä tuli yhtye, jossa on kuitenkin niin kuin kaksi merkittävää naista. Ja sitten tässä on vähän sama asia kuin Abballa, eli tässä on niin kuin tämmöinen koko ajan semmoinen niin kuin perhetragedia meneillään näiden biiseissä. Oliko siis toinen, Christy McVie oli siinä jo siinä blues-versiossa niin tästä yhtyeestä, että se oli sitten se Lindsey Buckingham ja Stevie Nicks, jotka sitten muutti, heidän liittyminen muutti sitten bändin soundin ja suunnan täysin. Luuletko, että tämä oli niin kuin, onko tässä mielenkiintoista juuri tämä naisen asema tässä yhtyeessä? No on tässä, joo, ehdottomasti se liittyy siihen, minkä takia tämä on semmoinen, tämä on se mun levy, jonka mä toin, koska mä olisin halunnut olla niinku paikalla, kun tätä levyä tehtiin, just tätä Rumorsia. Ja joo, kyllä se niinku ilmeisesti aikamoisen sopan sitten sen yhtyeen sisällä kehitti, kun siellä olikin yhtäkkiä kaksi pariskuntaa, jotka niinku oli yhdessä ja sitten ne eros molemmat ja sitten oli vähän suhdetta johonkin rumpaliin ja niinku, että siellä alkoi olla tällaisia niinku tunnesiteitä, joita siellä ei silloin, kun se oli tämmöinen homososiaalinen bändi, paitsi että olihan siellä silloinkin siis yksi pariskunta ollut aikaisemmin. Mutta kuitenkin siitä syntyi mielenkiintoinen asetelma, joka sitten luultavasti niin kuin vaikutti myös siihen musaan, mitä he teki. Rockin mytologiaanhan kuuluu oletus siitä, että Yoko Ono tuhosi Beatlesin. Joo, ja sitä on vasta nyt viime aikoina alettu niin kuin muuttaa sitä tarinaa. Mites hehkutit Whitney Houston-dokumenttia tuossa, joka on, oliko se Netflixin puolella, kun se oli? On, sieltä se löytyy. Joo, että siinä on yksi tarina juuri tavallaan siitä, miten, mikä on naisen asema, supertähti, joka joutuu niinku tavallaan aika ankaraa mankeliin. Joo, siis kun mä olin kattonut sen, niin mulle tuli mieleen, että nyt tässä on niin kuin suht lyhyellä ajalla tullut myös Amy Winehouse-dokkari. Ja sitten, no nyt tuli Lady Gagakin sen jälkeen, kun mä sitä Whitneyä hehkutin, mutta tällaisia niin kuin tosi traagisia naismuusikkotarinoita on niin kuin aika monta. Ja sitten toisaalta niitä niin kuin naisia siellä koko niin kuin popmusan historiassa ei ole ihan hirveästi, jotka on niin kuin ollut tuollaisessa asemassa, vaikka niitä on koko ajan niin kuin paljon enemmän.
Ja mua kiinnostaa just se, että minkä takia, mitkä niin kuin syyt, mitkä rakenteet vaikuttaa siihen, että ne tarinat on niin traagisia. Ehkä se on tämä miehen maailma, joka on ollut sitä, että periaatteessa popmusiikin ensimmäinen niin kuin massa, popmusiikin niin kuin, muuttuminen no, tämmöiseksi massojen musiikiksi, niin sehän perustui siihen ihailuun, joka lähti jo niin kuin sodan aikana siitä, että tytöt kaipasivat poikia ja Frank Sinatra oli tämmöinen ensimmäinen teini-idoli, josta sitten jatkettiin Elvikseen ja sitten jatkettiin Beatlesiin ja bla bla bla. Ja niin kauan kuin joku järjestelmä tekee rahaa, niin kauan aikaa se toimii tässä maailmassa. Niinpä. No noi on just niitä osa niistä syistä. Joo, mutta se Whitney, en tiedä, ootko nähnyt sitä dokkaria, mutta hänen kohtalohan on siis tosi, tosi hurja. Ja sitten siinä dokkarissa käy esiin se, että ensinnäkin niin kuin hänen luokka ja rodullistettu positio myös jo ennen kuin hänestä tulee kuuluisa muusikko, niin varmaan vaikuttaa siihen, että miten hänen voimavarat riittää sellaisessa positiossa, jos hän on todella kuuluisa ja revitään joka suuntaan. Niin, tässä tuli tämä rodullistaminen ja sitten anteeksi, sano sinä se ääneen. Kulttuurinen omiminen. Niin, kulttuurinen omiminen. Ne on nyt semmoisia asioita, joista puhutaan popkulttuurissa paljon ja sitten se on niinku nurin niskasta. Et periaatteessa tuossa aloitin ohjelma, niin soitin artisteja nimeltään Pat Boone ja Elvis Presley, jotka esittivät mustien musiikkia valkoisille, valkaisivat sen, niin tapahtuuko tässä hip-hopissa mielestäsi jotain semmoista samanlaista? Ja jos tässä hip-hopissa, no hip-hop on niin kuin tällä hetkellä se rock-musiikki jotenkin, se kärki. Varmaan tapahtuu, joo. Ja on, mä miettinyt myös omaakin tätä, miten mä oon päätynyt tällaisena, niin kuin mä oon kuitenkin suomenkielisestä perheestä, täältä Helsingistä lähtenyt, josta mä oon päätynyt 90-luvulla jo niin kuin voimakkaasti kehittämään itselleni semmoista haavetta nuorena tyttönä. Mä haluan tehdä popmusaa ja se traditio on just tuolta niin kuin angloamerikkalaisesta suunnasta lähtenyt. Niin onhan sekin ihan kulttuurista omimista, että mä oon niin kuin omaksunut samaan aikaan, kun sitä on tullut tietenkin MTV ja tällaiset tuli just silloin mulle, kun mä olin hyvin otollisessa iässä. Niin se on semmoinen mun oma polku, joka on kuljettanut mut aivan vieraan kulttuurin tavallaan jatkajaksi. Mutta sillä perusteellahan ei voisi periaatteessa vaikka kirjoittaa kirjojakaan, jos olisi, olisi jotenkin angloamerikkalainen perusta siinä tarinassa tai jotain muuta. Niin, no siis saa sen kulttuurisen omimisen niin kun miettiminen niin ei tarkoita, että enkö mä saisi tehdä. Tai joku muu ei saisi tehdä jotain, mutta se on tosi kiinnostavaa miettiä niitä valtasuhteita, jotka siihen vie. Esimerkiksi se niin kuin angloamerikkalaisen kulttuurin popmusan niin kuin ylivalta ja miten se on esitetty silloin, kun mä oon ollut lapsi, jotta siitä on tullut semmoinen, että mun täytyy kyllä päästä tohon juttuun niin kuin mukaan. Siksi monet ovat indie-musiikin ystäviä olleet, johtuen just siitä, että sitten kaikki isojen levyyhtiöiden paha maailma ja kaikkea muut vastaavaa ja sellaista. Oletko pysynyt indinä hyvin? Oon mä pysynyt indinä jo aika uskollisesti. Silloin kun mä olin 17, mä just niin kuin tällä viikolla luin mun päiväkirjaa. Mä olin vaihto-oppilaana Yhdysvalloissa, Michiganissa ja mä olin tehnyt mun ekan niin kuin soolodemon just ennen kuin mä lähdin sinne. Ja sitten kun mä olin siellä, niin mä kirjoitin mun päiväkirjaa, että no niin, että kaikenlaista tapahtuu siellä Helsingissä, että mun demo siellä soi, yleisradio soittaa sitä. Ja sitten oli tätä tämmöisen ison levyyhtiön tyyppi ottanut yhteyttä Yleen, selvittänyt, että mikä biisi siellä soi ja sitten muhun otti yhteyttä Warnerin edustaja, silloinen tyyppi. Ja pyyteli, mua niin kuin oli kiinnostunut, että jos mä voisin laulaa suomeksi ja näin, mutta mulla oli silloin jo semmoinen, että en mä voi, kun mä lähes Amerikkaan. No, mutta nyt jäi vain elämää sitten väliin. Niin, totta. Ajattelen, niin, siellä sä olisit ehkä Jenni Vartiaisen tilalla. Niin, mutta tää on ollut tää mun polku. Mitä mieltä olet tästä nykyisestä
markkinointimeiningistä, että siitä kannattaa ehkä kuitenkin puhua, että mitä tapahtuu tässä suomalaisessa musiikkiskenessä, kun on pari isoa levyyhtiötä, vai onko niitä kolme jopa? Mm. Ja ne rulettaa niin kuin kaiken sen suurimman osan massasta, mitä tapahtuu. Ja periaatteessa viesti, miten asiat tehdään, tulee ulkomaalta. Et mehän ollaan ihan kolonialismin täällä näin. Minähän ryhdyn oikein kansallistuntoiseksi tässä näin. Tuokaa Juice Leskinen takaisin. Oho, mä näin sen kotitalon Tampereella just tuossa pari päivää sitten. Ajoin sen ohi. Mutta niin ollaankin. Ja mä oon, koen itseni niin kuin tosi onnekkaaksi, että mä oon jotenkin niin kuin just siitä niin kuin naivista 17-vuotiaasta niin jollain vaistolla löytänyt sellaisen polun, että mä voin olla kuunnella vaan sitä, niin kuin mitä mä haluan tehdä, seurailla tietenkin sitä itseäni, joka ottaa koko ajan vaikutteita ympäriltä, mutta ei ole tarvinnut niin kuin alkakaan vänkää siitä, että mitä joku niin kuin iso firma haluaa tai näin. Että, ja on myös saanut tehdä silloin niin kuin vielä viime vuosiin asti niin isolla budjetilla levyjä silti. Onneksi et sanonut sitä vapautta, koska olisin sanonut, että sehän on illuusiota. Hyvä. Voimme muistuttaa näin toisiamme. Musa hommia, oliko meillä seuraava levy? Ei, me täytyy valita. Joo. Haluatko tätä mun musaa? Sitten, kyllä, joo. Kyllä, kiitos. No kuunnellaanko tätä mun tänä vuonna ilmestynyttä levyä? Kuunnellaan ehdottomasti, nimittäin tämähän on kuitenkin semmoinen levy, että olenko väärässä, jos sanon, että tämä on sinun tärkein levysi? No tämän vuoden perusteella voidaan varmaan epäillä, että saattaa jäädä sellaisena ihmisten mieleen. Niin, tämä on kyllä mielenkiintoista miettiä sitä, että ajattelin sitä, että tämmöisistä asioista avautuminen niin kuin elämästä niin kuin syövän kanssa ja siitä kappaleiden tekeminen ja sen esittäminen ihmisille ja varmaankin niin kuin se tunnemyrsky, mikä joutuu ehkä pitämään sisällään tai päästämään ulos, niin. Onko tähän jotain vastausta? Mitä alleviivaisit tuolta? Et mikä on semmoinen asia, mitä olet oppinut tästä kaikesta? Tästä valinnasta, että mä tein siitä aiheesta levyyn. No siis se on ollut yllättävää, että vaikka mä oon tietysti täysin tietoisesti valinnut, mistä mä levyn teen, ja halunnut käsitellä sitä sairastamista ja elämää syövän kanssa ja sen jälkeen ja kuolemaa, niin se, miten ne aiheet on niin kuin otettu vastaan, miten ihmiset mua nyt lähestyy ja myös miten media on siitä kiinnostunut ja kaikki, niin on se ollut, en mä ole semmoista voinut kuvitella. Siinä on ollut paljon hyvää ja niin kuin aivan mielettömiä kohtaamisia, jotka niin kuin kantaa ja sitten myös ärsyttävää. Ja esityksesi ovat saaneet ihmiset kananlihalle juuri aamujuuntajamme Armi oli, että mä näin Astridin siellä Flowssa. Siis se meni niin kuin, sitä näytti käsiänsä, että meni oikein kananlihalle ja siltä pohjalta. Ja sitten oli äskettäin oli tämä Savoin esitys, jossa olit siis, pääsit tekemään se oikein isoon teatteriin. Alunperinhän se oli siellä pikku VHS-teatterissa tuossa Pitkäsillan vieressä. Mutta nyt sitten seuraava keikka on G-Live Labissa, eli täällä alakerrassa meidän laboratoriossamme ja sitten sen esityksen muuntaminen tai musiikin soittaminen, niin me voitaisiin siitä keskustella ehkä tämän kappaleen jälkeen, joka on numero. Mitähän me nyt soitetaan? Kakkonen. Astrid Swan viimeisimmällä levyllään ja tässä on nämä soundimaailmat ja muut vastaavat, miten ne ovat kehkeytyneet. Niistä ei tullut, mä yhtäkkiä tajusin, että en oikein tiedä, että mistä sä oot loihtinut soundimaailmaa tähän. Onko ne sellaisia jotain pelon ääniä vai? Tuossa biisissä. Niin, miten sä löydät sieltä musiikista? Tällä levyllä on aika eri niin kuin, laisia soundimaailmoita, jotka siinä on esimerkiksi se bulgaarialainen laulu, joka tuo ihan semmoisen oman just tunteen mun mielestä tosi vahvasti. Ja sitten tällä biisillä taas toi luuppi ja enemmän sellaista synteettistä, joka tuo semmoista jotenkin
epäröivää ihmetystä, epävarmuutta mun mielestä tuohon kappaleeseen. Kun sinä teet kappaleita pienolla, oletan. Niin, mä en esimerkiksi ollenkaan. Mä oon tehnyt ton niinku sen loopin pohjalta. Okei. Eli onko näitä muita tyylejä, millä teet? Piano, loopi? Kitara. Osa on kitaralla tehty tämän viime levyn biiseistä. Entäs sitten, tapahtuuko koskaan, jammailetko kenenkään kanssa vai onko se menneitä asioita? Musiikki on siis henkilökohtainen asia sulla. Siis mä en oikein ikinä, oon mä säveltänyt niin kuin muiden ihmisten kanssa, mutta jammailusta mulla ei ole mitään hajua. Ja sellaisesta yhteisestä niin. Improomisesta, niin se on mulle todella niin kuin vieras laji. Että mulle se, niin kuin se biisin kirjoittaminen lähtee jostain semmoisesta, täytyy olla sen aika yksinäinen hetki, jossa on mahdollisuus lähteä intuitiivisesti hahmottaa jotain tunnetilaa. Ja sitten just se instrumentti voi olla joku, tai sit vaan vaikka laulaa, nykyään voi vaan vaikka laulaa puhelimeen. Niin, se on, just mietin sitä, että periaatteessahan nämä bloggaajat tekee samaa asiaa. Niin kuin tämmöiset, tai, ja varsinkin V-logaajat, että ne tekee koko ajan jotain demoa omasta elämästä. Niin, ja sitten ne vaan laittaa heti sen demon ulos. Miten sinä, minkälainen filtteri sinulla on? Mitä Freud sanoisi, miten sun superego toimii? Mä en tiedä, mitä Freud sanoisi, mutta siis tarkoitan, että filtterit suhteessa tuohon niin, noihin biiseihin vai? Niin. No niin, näissä on kuitenkin vielä tällainen perinteinen niin kuin pidempi kaava, että mä oon ensinnäkin pysynyt levyformaatissa, että työstin isoa niin kuin biisi varastoa samanaikaisesti ja tein levyä aika pitkään. Niin kyllä se filtteri sitten myöskin on, että siinä on eri vaiheita, missä voi niin kuin miettiä, että tuleeko joku biisi edes mukaan ja pitääkö sitä muuttaa ja näin. Mutta itse asiassa toi kappale on sellainen, että mä kirjoitin sen vuosi sitten ihan tosi nopeasti ja yhtäkkiä. Mutta että muuten kyllä sitten raakataan. Siellä on kova levy täynnä kappaleita, jotka eivät ole kelvanneet. Niin, on niitä jonkin verran. Erilaisissa tiloissa. Me jatkamme Astrid Suonin kanssa Radio Helsingissä. Fiona Apple, nainen, jonka musiikki on meille, monelle meistä, hieman tuntematonta johtuen siitä, että hän oli jostain syystä Amerikassa suosittu, mutta jostain syystä meillä ei ollut suosittu, mutta tässä mainitsit, Astrid, että alun perin et pitänyt hänen musiikistaan, kuten monesta muustakin artistista, josta on tullut sinulle hyvin läheisiä. Onko siinä, että mikä se on, miksi me tunnemme jonkun, onko se liian persoonallista vai mistä on kysymys? Niin, mulla on siis sama, silloin 90-luvulla mä kuulin vielä Johnny Mitchellia ja Kate Bushia, jotka on niin kuin myöhemmin, että mä voisin kuunnella niitä loputtomasti ja aina, että ne on ihan semmosia luottoartisteja ja levyjä, niin sama oli tämän Fionan kanssa, että ensin oli, että mä tuommoista haluan kuunnella yhtään. Niin kuin sanoit, ehkä se on niin kuitenkin niin, se tuli niin lähelle, niin iholle. Siinä oli jotain niin kuin omaa, ja sitten se ehkä avasi jotain ikkunoita, että okei, että mä voin tehdä jotain tollaista. Koska mä oon ollut kuullut vaikka niin kuin tuommoista pianopohjasta niin kuin naisen esittämää popmusaa ihan hirveästi 90-luvulla silloin, kun toi Fiona Apple tuli. Tuleeko sinulle myös semmoinen, tulee mieleen justissa se, että sitä väistämättä alkaa vertailemaan itseensä johonkin toiseen ja sitten, niin kuin, että, sitten että, no, et, ehkä, no, tämä ei ole ihan just sitä, mitä mä haluan. No silloin, kun mä olin niin nuori, siis mä olin teini, kun mä vaikka Johnny Mitchellin ekan kerran lainasin kirjastosta Blue-levyn ja sitten, että kuuntelin sen kerran ja oli ihan hirveätä paskaa. Niin, ja sitten vaan palautin sen, niin silloin mä en osannut ainakaan niin kuin edes ajatella, että se liittyy muhun, vaan se oli vaan, että tämä ei ole niin kuin mulle. Sitten mä kuuntelin Elliot Smithiä ja tai varmaan Sheryl Crowta. Oi, Sheryl Crow. In the middle of the road. Oletko koskaan miettinyt, että millä puolella kaistaa ajelet? Ajeletko tien laidassa vai keskellä vai millainen? Onko sulla ollut koskaan semmoinen, että sä oot
vähän ulkona siitä keskiverrosta. On jo, on ollut koko elämä. Mä itse asiassa olen nyt tajunnut, että mä oon myöskin mennyt aina mihin mä oon tahansa juttuun mennytkään, niin kouluun tai koulutuslaitokseen tai mihin vaan, niin mä usein päädyin johonkin sinne marginaalihommiin ja niihin paikkoihin ilman, että mä oon edes ollut missään mainstream, että mä en oikeastaan tiedä semmoisesta keskitieelämästä yhtään mitään. Että se on ehkä kun syntyy kasvissyöjäksi 80-luvun Helsinkiin, niin kohtalo, kohtalo sitten heittää sut aina jonnekin. Lihat on lokakuu, eikä kananmuna olekaan kasvis. Se on kyllä mulla nykyään kasvis. Niin, niin sitten voi että 80-luku kasvissyönti. No laitetaan vähän kermaa, että tämä maistuisi jolta. Niin ja eihän lihapiirakassa ole lihaa. No ei olekaan. Sehän on ihan tosi asia, mutta meneekö sitten ihminen sillä aina välillä tulee mietitty, että jos mä olisin silloin tehnyt näin, niin mä en olisi nyt tässä, että mä olisin jotain muuta. Mä oon miettinyt elämään taaksepäin ja ajatellut semmoisia pisteitä, missä jotain olisi tapahtunut. Niin onko sun mielessä joku semmoinen, että se kuuluisa risteys, josta menemällä toiseen suuntaan olisitkin jotain aivan muuta tällä hetkellä? Ei ole onneksi, että mä oon sairastumisieni takia niin joutunut kyllä miettimään sitä jotenkin, vaan etsiä ja kaivaa, että onko jotain niin kuin, mitä mä kadun silleen, että jos mä olisin tehnyt jotenkin eri tavalla, mutta ei ole. Että, eikä olisi, en mä näe, että mun elämässä olisi ollut sellaisia risteyksiä tai jotain, että se ajatus siitä, että mä voin valita jotain, niin mä ehkä nyt ajattelen, että valitsemisen mahdollisuudet on meillä paljon kapeammat kuin mitä me kuvitellaan. Eli mennään jurrutetaan vaan ja kuvitellaan, että me ollaan vapaita. Harhaa. Vapaus, harha. I like it. Astrid Svan on täällä ja siis lauantaina tuolla alakerrassa G-Live Labissä. Ja mainitsit, että kysyin, että oletko tehnyt uutta musiikkia, niin ainakin yksi uusi biisi on tulossa lauantaina. Joo, sen voi ainakin varmasti luvata, että yhden ainakin soitan ja olen tehnyt kyllä nyt kesällä musaa. Mites sitten kun sä oot tehnyt niin monenlaisissa asioissa, kun se oli siellä se VHS, oli semmoinen pieni intiimi teatteri, sitten toisaalta taas niin kuin Flow-festivaalilla ja sitten Savoy-teatterissa, niin millainen tästä lauantai-keikasta tulee? Oletko sinä miettinyt sitä paljonkin ja onko niin kuin semmoinen selkeä sävel, että mitä haluat siltä? No on, joo. Mä haluan tehdä ihan sellaisen musakeikan, josta on kaikki ne muut elementit poissa, koska tuolla G-Live Labilla on niin kuin parhaat mahdolliset olosuhteet keskittyy musaan sekä niin kuin muusikkona että yleisölle. Tiedän, että se on semmoinen nautinnollinen tila vaan kuunnella tosi yksinkertaisesti. Niin, ja sitten siellä on flyygeli, se on niin kuin harvinaista herkkua. Niin me siis ihan keskitytään vaan soittamiseen. Ai jää. Se, olen kuullut, että se on kivaa. Täällä on paljon ihmiset lähettäneet sinulle kiitoksia tästä näin ja siltä pohjalta, että hienoa, että teet sitä, mitä teet. Kiva kuulla, kiitos. Mitäs me otettaisiin tähän lopuksi vielä? No niin. Siellä on 3 Astrid Svanin levyä, josta valkataan. Valkataan tämä Spartan piknik, joka tätä... Sä oot hurjana tuossa levyn kannessa. Mä varmaan totesin silloin, kun se levy tuli. Niin... Joo, mulla on tuossa joku kivääri ja sitten tällainen aika musta tukka ja silmämeikki, joka ei ole David Bowilta, mutta et mua ei voi syyttää tuossa nyt mistään plagioinnista. Joo, mutta mikähän biisi täältä kuunneltaisi? Kuunnellaanko jotain kevyt, vaikka toi 2, As Long As It's Not You, kun nämä on nyt ollut aika tällaisia mietteliäitä ja syviä nämä biisit, mitä on soitettu. Hienoa, että tulit tänne näin vieraaksi. Ja olikohan vielä jotain kysyttävää? Niin,
No me ollaan kyllä oikeastaan käsitelty nuo kaikki asiat, mutta jos olisi vielä se All Stars-yhtye, niin ketä siinä olisi? Onko semmoista haavetta, että voiko pääsisi soittamaan näiden ihmisten kanssa? No siis se oli se Fleetwood Mac oli se, että olisin halunnut olla siellä niinku äänityksissä mukana, mutta sitten niinku yhtyä niinku niin livenä jonkun bändin kanssa. Niin, että jotain semmoisia muusikoita, joiden soitosta pidät niin paljon ja ajattelet, että ehkä tuon ihmisen kanssa pääsisin vielä yhden levelin ylemmäs musiikissa. No niitä on tosi paljon. Ainakin toi Stina Koistinen on yksi, jonka kanssa mä oon nyt yhden keikan tehnyt ja se on ihan mahtavaa ollut, joka täälläkin Radio Helsingissä vetää ohjelmaa. Mutta sitten toisaalta tuli heti mieleen The Roots. Se olisikin aika mielenkiintoinen kollaboraatio. Kyllä. Soitellaan heille. Selvä. Otetaan puhelin käteen ja kiitetään. Kiitos. Kiitti.